Terveys! Tämän Ukrainan studion aiheena on Ukrainan operatiivinen vastahyökkäys, joka alkoi taistelukentän muokkaamisella eli iskulla Venäjän selustaan jo toukokuun aikana. Varsinainen maahyökkäys on arvioitu alkaneen noin viisi viikkoa sitten, 4. kesäkuuta, joka on muuten Suomen puolustusvoimien päivä. Hyökkäys on edennyt kuitenkin tuskallisen hitaasti. Ukrainaiset ovat kyenneet viidessä viikossa vapauttamaan vain noin 254 kilometriä alueitaan. Se on tosiaan yhtä paljon kuin venäläiset kykenevät valtaamaan viimeisen puolen vuoden aikana, mutta ei kuitenkaan yhtä paljon kuin on toivottu. Niinpä käyn tässä ensimmäisessä videossa lävitse tämän hetken tilannetta rintamalla. jälkeen pohdin toisessa osassa syytä Ukrainan hitaaseen etenemiseen ja miten tilanne mahdollisesti kehittyy tässä kesän aikana. Ensiksi siis tämän hetken tilanteeseen noin 1200 kilometriä pitkällä rintamalinjalla. Kahvukan räjäyttäminen 6. päivä kesäkuuta Pian Ukrainan hyökkäyksen aloittamisen jälkeen on rahoittanut Niepin taisteluita. Venäiset ovat siirtäneet joukkoja Nieprin rintamalta itään Zaporitsen suuntaan. Ukrainaiset ovat tullut sen myötä kuitenkin kyenneet ottamaan haltuun pienen sillanpään Antonivskan tuhotun sillan alueelta Hersonin kaupungin kaakkoispuolelta. Elytyksiä suurempaan hyökkäykseen ei kuitenkaan vielä ole, vaikka ukrainaiset ilmeisesti parhaillaan kouluttavat joukkojaan käyttämään yli 20 lännestä saatua ponttonisiltaa ja muuta ylimenokalustoa. Venäläiset ovat puolestaan keskittyneet, keskittyneet lähinnä tulittamaan sivillikohteita Hersonissa ja Mykolaivissa. Sillan pääasemaa vastaan ei ole juurikaan toimittu. Saburitsaan rintamalla Ukkkonaiset ovat viime viikon aikana hyökänneet neljällä suunnalla. Vaisulivkassa ja Tokmakissa Melitopolin suuntaan, Polohyyssä Berdianskin suuntaan ja Stradatolommin vaskassa Marjupolin suuntaan. Ukrainat ovat ilmeisesti hiljalleen päässeet useammassa suunnassa läpi Venäisten suojavyökkeen ja lähestyvät ensimmäistä puolustuslinjaa. Kuten ohjaisesta kuvasta kuitenkin näkyy, Ukrainaisilla on edessään vielä kovat taistelut. Selvää, selvää painopistettä ei Zaporitsan rintamalla ole vielä nähtävissä. Venäisellä on puolestaan etelässä Dnieprin ja Zaporitsan rintamilla puolustuksessa kuuden armeijan ja kahden armeijakunnan joukot. Nämä ovat 5, 29, 35, 36, 49 ja 58 armeija sekä 22 ja 68 armeijakunta. Yhteensä näissä joukoissa arvioidaan olevan noin 160 000 sotilasta, 500 panssarivaunua, noin 2000 panssarioneuvoja ja yli 1400 tykkiä rakenteheitintä. Ukrainaisten voimat Etelässä ovat saman suuruiset, mutta Venäjällä on alueella yli 100 hävittäjää ja 30 taistelehelikopteria, jotka yhdessä muualta tukeutuvien ilmavoimien kanssa antavat sille selvän ilmaylivoiman. Voimasuhteiden ollessa näin tasan, läpimurron saavuttaminen edellyttäisi Ukrainalta nopeaa ja voimakasta joukkojen keskittämistä halutulle murtoalueelle. Ukrainalaisilla on edelleen ilmeisesti suuri osa hyökkäykseen tarkoitetusta noin 20–30 prikaatista, irtitaisteluista ja etenkin pääosa länsikalustolla varustetuista prikaateista on vielä reservissä odottamassa sopivaa tilaisuutta. Yksi ongelma ukrainaisilla näyttää olevan raivaskaluston vähäisyys. Ukraina on julkisen tiedon mukaan saanut alle 60 erästä raivaspanssarivaunua ja alle 30 erästä kaukohjattua miinaravoisjärjestelmää lännestä, mikä ei paljon, kun ottaa huomioon joukkojen määrän. Tehon saaminen tästä kalustosta edellyttäisi hyvin keskittyä käyttöä painopiste suunnassa. Saman aikaan Zaboritsan rintaman tunnustulhyökkäysten kanssa ukrainaiset ovat jatkaneet iskuja venäisten selustaan. Rintaman tuntumassa isketään haimars heittimillä ja tykistöllä huoltoon, komentopaikkoihin ja etenkin tykistön asemiin. Ja venäisten arvioidenkin kärsineen jopa nelinkertaiset tykistötappiot Ukrainaan verrattuna. Iso-Britanniasta saadulla Storm shadow on isketty jopa yli 200 kilometrin syvyyteen venäläisten liikenteen solmukohtiin, kuten Krimille johtavien siltoihin, suurimpiin polttoainevarastoihin ja esikuntiin. Viimeisempien, viimeisempien tietojen mukaan Venäjän eteläisen sotilaspirin apulaiskomentaja Kenneluntti Tsokov kaatui Berdyaskissa ollelle 58 armeijan komentopaikalle tehdyssä hyökkäyksessä 11. heinäkuuta. Hyökkäyksessä ilmeisesti käytettiin Storm Shadow-ohjuksia. Iskussa kaatui todennäköisesti myös muuta operatiivista johtohenkilöstöä. Mielenkiintoista on se, että, että eräiden vahvistamattomien tietojen mukaan 58 armeijan komentaja oli vapautettu vähän aikaisemmin tehtävistään, koska hän oli valittanut joukkueensa kuluneisuutta ja vaatinut niiden vaihtoa. Oliko tämä syy, minkä takia etelä, eteläisen sotilaspiirin oli paikalla? Joka tapauksessa näiden toimien lisäksi venäläisten selustassa on aktivoitu partisanin toimintaa muun muassa Venäjän miettyshallinnon virkamiehiä vastaan. Ja ilmeisesti jopa Venäjän puolella on isketty ja salamurhattu yksi Mustanmeren laivaston sukellusvainen päällikkö. Venäläiset ovat puolestaan viime kuukausina iskeneet aktiivisesti Kiovaan ja länsi ukrainan kaupunkeihin pitkän katvan ohjuksilla ja vaanemmilla lennokeilla, mikä on pakottanut Ukraina sitomaan ilmaturjuntaansa selustan suojaamiseen. Vahingot siviliin ovat jääneet rajallisiksi, mutta Ukraina etulinjan joukot ovat valittaneet ilmaturvallisuuden puutteesta, mikä rajoittaa toimintaa. Tämä lienee ainakin osittain venäläisten tarkoituskin. Itäisellä rintamalohkolla ukrainaiset ovat olleet viime viikon ajan aktiivisia etenkin Bahmutin suunnassa, missä Wagnerin joukot olivat aikaisemmin luvuttaneet rintamavastuun Venäjän asevoimille. Ukrainaiset ovat onnistuneet etenemään kaupungin pohjois- ja eteläpuolella useita kilometrejä, ja uhkavat jo pohjois eteläsuunnassa kulkevaa t 05 tietä, joka on tärkeä Venäjän joukkojen siirtojen ja huollon kannalta. Ukraisten painopiste on Bahmutin eteläpuolella klitsch Kli Kli suunnassa, jossa heillä on julkisten tietojen mukaan kahdeksan prikaatia ja viisi rykymenttiä. Mukaan lukien uusi 28. 28. mekanostu prikaati, joka on koulutettu ja varustettu Ruotsin ja Puolan toimesta. Venäjällä on alueella puolestaan heikaan torvissa puolustuksessa kaksi vahvennettua megasotoprikaatia, panssariprikaatia, kaksi kardin ilmarinnäköprikaatia sekä muutama erillinen pataljoona. Taktisen reservinä on erillinen moottorut ja ovat saaneet jonkin verran menestystä alueella. Ukrainan yhdessäkunnan mukaan Bahmutin keskusta on jo tulen alla ja siellä olevat venäjäjoukot ovat käytännössä saadoksessa tätä lykkyyttä vahvistamaan, mutta Venäjä on joutunut ilmeisesti siirtämään alueelle reservejä, muun muassa yhden ja kolme, kolme panssaria ja moottoruutua joka oli neuklaisten tarkoituskin. Myös Mahmutista etelään olevan Donetskin kaupungin laitamilla taistellaan. Etenkin kaupungin pohjoispuolella, Advikassa ja länsipuolella Marinkassa ovat molemmat osapuolet tehneet hyökkäyksiä, Venäisten pyrkiessä edelleen Donbassin valtaamiseen Putinin käskyn mukaisesti ja Ukrainan tässä vastahyökkäyksiä. Ukraina on saavuttanut jonkin verran menestystä Adviikan suunnassa. Tällä toiminnalla näytetään lähinnä sitoa venäläisiä joukkoja niin, ettei niitä kyetä irroittamaan Saburitsan suuntaan. Venäläiset ovat puolestaan olleet aktiivisia pohjoisessa, Svetoven suunnassa, Kupianskin eteläpuolella. Venäläiset ovat koonneet alueelle voimaryhmää, johon kuuluu ensimmäisen kartin panssiarmeijan, kuuden armeijan ja Itämeren laivaston 11 joukkoja. Näistä osa on ollut kolmen kuukauden koulutuksessa ennen kuin on keskitetty Kupianskin suuntaan. Voimaryhmässä arvioidaan olevan noin 50 000 sotilasta, 150 panssarivaunua, 500 panssarineuvoa ja yli 300 tykkiä rakennin heitintä. Eräinen mukaan venäläiset saattavat pyrkiä kuvassa tavalla murtamaan ukrainaisten puolustuksen kupianskin ja tai Svetovan alueella ja pakottamaan ukrainaisia siirtämään alueelle operatiivisia reservejä, joka heikentäisi Ukrainan maansuuksia läpimurtoon Etelässä tai Bahmutissa. Venäisellä on Venäjän rajan läheisyyden takia alueella hyvät elitykset huollon järjestämiseen, mutta kyky tehdä jopa 100 kilometrin syvyyden hyökkäys Ukrainan selustaan lienee rajallinen. Kumpikaan osapuoli ei ole saavuttanut viimeisen kuukauden aikana mitään merkittävää edistystä. Kokonaisuutena Venäjät ovat kuitenkin kärsineet Viimeisen lähes 17 kuukauden aikana merkittäviä tappioita. Avoimiin tietolähteisiin ja venäläisten omiin tilastoihin perustuen on arvioitu, että venäläiset ovat menettäneet hyökkäyksen alusta tämän vuoden toukokuun loppuun ainakin 47 000 sotilasta kaatuneena. Tässä ei kuitenkaan ole mukana kaduneita ja maastojääneitä kaatuneita eikä kansantasavaltojen joukkueen kaatuneita, jolloin kaatuneiden kokonaismäärä lienee ainakin 60 000-70 000 välillä ehkä jopa enemmän. Iso-Britannian mukaan jo puolet venäisistä kaatuneista kuolee tarpeettomasti puutteellisen ensiapukoulutuksen, huonon materiaalin ja puutteellisen evakointi- ja hoitokyvyn takia. Vaikeammin haavoittuneet mukaan lukien venäisten pysyvät kokonaistappiot lähentelevät jo 200 000. Suurista tappioista huolimatta venäläiset ovat kyenneet täydentämään joukkoja reserviläisillä ja uusilla sopimussotilailla. Pääosa näistä on heitetty ilman kunnon koulutusta täydentämään rintamassa olevia joukkoja. Osa joukoista on kuitenkin kyetty pitämään reservissä ja ne ovat saaneet useamman kuukauden koulutuksen. Venäjän materiaalitilanne on haastava suurista tappioista johtuen. Sotateollisuuden tuotantoa on pyritty kasvattamaan, mutta toistaiseksi se on kasvanut hyvin rajallisesti. Siksi Venäjä on pyrkinytkin säästämään etenkin panssarikalustoa taisteluissa, minkä ansiosta kaluston määrä joukoissa on hieman kasvanut. Osa tästä kalustosta on kuitenkin vanhaa, rintamalle on kuljetettu jopa T-54 taistelupanssari on viimeisempiä versioita, jotka otettiin ensimmäistä kertaa palveluskäyttöön vuonna 1958. Venäjät ovat myös joutuneet rajoittamaan tykistön käyttöä, vaikka ampuvatkin edelleen noin kolme kertaa enemmän kuin ukrainalaiset. Ukrainakin on toki kärsinyt suuria tappioita, toisin ilmeisesti henkilöstötappiot ovat selvästi Venäjä vähäisempiä. Venäjän kaustotappiot ovat olleet lähes kolme kertaa suurempia, mutta etenkin suunnassa viimeisen kuukauden aikana kaustotappiot ovat ilmestyneet lähes samalla tasolla, mikä on tietenkin Ukrainan kannalta huono asia. Molempien osapuolten puolten arvioidaan menettäneen noin 50 erilaisista panssarivaunua ja panssarijäyneuvoa. Venäjän puolustusministerin heinäkuun 11. päivä esittämä väite, että Ukraina olisi menettänyt hyökkäyksessä jo 1200 panssarivaunua, on tietenkin naurettava, koska se olisi enemmän kuin Ukraina on vaunu edes käytössä. Keskeistä on se, pystykö Ukraina edelleen hyökkäämään ja valtamaan alueita. Tällöin nimittäin vauritunut kalusto jää Ukrainan käsiin ja etenkin länsikalusto saadaan evakuoitua ja korjattua taistelukuntoiseksi. Tappeet ovat kuitenkin olleet niin vähäisiä, että yhdenkään ukrainalaisen prikaatin taistelukykyä ei ole vielä menetetty. Ukraina saa myös jatkuvasti aseapua. Ohjaisessa kuvassa näkyy pelkästään tällä viikolla Ukrainalle luvattu aseapu, joka tänne maahan vielä kesän aikana. Käytännössä tämä on noin mekanisoidun prikaatin kalusto, ilmatorjuntaa ja pitkän kantavan vaikuttamista. Eikä tässä ole luoteltu edes kaikkea luvattua apua. Ukrainan saama apu riittää korvaamaan tähän asti kärsittyä tappiot ja jopa kasvattamaan joukkojen taistelukykyä. Loppu ja syksyn aikana Ukraina on saamassa edellisten lisäksi merkittävästi lisämateriaalia, joka on lisätty tässä toisessa kuvassa. Lista täydellinen, mutta kuvaa materiaalimääriä, joita Ukraina on saamassa. Tämä materiaali mahdollistaa noin 3-4 megasonnon prikaatin varustamisen sekä tappioiden täydentämisen. Tämän lisäksi Ukraina tulee myöhemmin saamaan lisämateriaalia samalla kun se kehittää omaa sotatarviketuotantoaan länsimainen tuella. Saksan tuella ollaan muun muassa avaamassa jo tämän vuoden loppupuolella Ukrainaan panssarivaunutehdasta, joka kykenisi tuottamaan noin 400 panssarivaunua vuodessa ehkä tärkein uusi avaus on perustettu 11 maan tukiryhmä, Ukraina ja kymmenen muuta maata, joka alkaa kouluttamaan Ukraina ilmavoimien lentejä ja mekanikkoja f 6 hävittäjillä ja mahdollisesti muullakin kalustolla. Tavoitteena Ukraina ilmavoimien varustaminen ennen pitkää länsikalustolla. Tämä todennäköisesti kuitenkin menee ensi vuoden puolelle. Tämä kuvattu materiaaliapu mahdollistaa Ukrainan asevoimien kyvyn ylläpitämisen ja kehittämisen nopeammin kuin Venäjä pystyy tällä hetkellä kehittämään omaansa. Haasteena on tietenkin se, että apu ei ehdi mukaan tämän kesän operatiiviseen vastahyökkäykseen. Ukrainan sodan käyntikyky kyetään pitämään yllä, mutta sodan nopea ratkaisu edellyttäisi menestystä jo tämän kesän vastahyökkäyksessä. Seuraavassa videossa pohditaankin hieman Ukrainan vastahyökkäyksen haasteita. Kiitoksia mielenkiintoista.